Morjesta porukka! Oho. Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Tonia. Tervetuloa Forza Horizon 5 pariin pitkästä aikaa. Siis todella pitkästä aikaa. En muistakaan, koska olen viimeksi peliä pelannut, mutta tänään. Tänään joo. Me lähdetään katsomaan uutta DLCtä, sitä... Mikä Rally Badlands, mikä se oli? Joku Badlands se oli. Lähdetään katsomaan, minkämoinen mesta se on ja... Mitä siellä pystyttäis... Oi! On jumalattoman liukas tää mun Fordin lava-auto nimittäin. Tämä on viimeinen video, mistä on tehty, niin tämä kyseinen auto. Tää on ihan jäätävän liukas. Varsinkin tuolla hiekkateillä, niin tää on niinku jotenkin ihan sillain super liukas. Ja vähän niinku tietysti taas... Niinku tää arcade ohjattavuus siinä on myöskin semmonen vähän juttu, jotta ei oikein niinku elää hallitte tätä. On tullut pelattua simulaatiopelejä niin paljon viime aikoina, että tää on jotenkin tuntuu todella vaikealta. Mähän voin mennä tästä. Tämähän oli semmonen peli, että tässä voi mennä ihan mistä vaan. Mä voin mennä tästä. Wow, okei. Okay. Okei. Täältä tullaan safarille. Pikkusen kovemmalla vauhdilla kuin äsken. Ehkä tää ilman rattiakin oli ihan hyvä kuvakulma. Tosin vaan, ettei tähän nähdä tota oikeeta kulmaa. Mutta toimii. Ui, kun ei nyt lähtisi mihinkään suuntaan. Jeesus, mikä pomppu. Aika upea. No niin, määränpää lähestyy, 200 metriä. Horizon Badlands, tutkimusretki. Matkusta Horizon ralliasemalle. Kyllä, kiitos. Kuinka sinne osallistutaan? Menisikö se enterillä? Yksin peli. Eikös tää nyt oo se DLC? Mä en oo edes nyt varma enää. Onks tää se DLC? Kai tää nyt on se DLC. Amigo! What's under the so, tarp? Amigo! Is it the new rally car? Mikäs siellä olis? Patience, Rami. I'll show you once we get there. Olleen, Rami. Näytäs nyt. Hey, superstar, you're here. Get in the truck with Alex and let's get going. Okei. Näyttäkääs nyt mulle, minkämoinen rallivekoti siellä on. No niin, sitten. Mitäs täällä meillä on? Okei. Okay. Tämmösiä aavikko-truckeja. Onks nää jotain niinku bajatrucks vai? Welcome to Sierra Nueva. Mitä nää on? It's time to fire up our scouting vehicle. On aika panna tiedusteluavus tulille. It's Alejandro's, so you know it's gonna be absolutely sähkömaasturi. Okei, tää kuulostaa muista hyvin mielenkiintoiselle. F-150 sähkömaasturi. Nice. Siinä ei ilmeisestikään meillä ei pitäisi olla vaihteita. Ainakaan siis... Ei. Tässä on yksi vaihde. Ja sit... Ei, mihinkä mun tää mennä? Tuosta tuonne vai? Hoho, holy moly. Ei ku mihinkä? Mä menen suoraan vieläkin. Ilmeisesti tänne jonnekin. Siis minne? Tänne! Follow the chopper. I've got a surprise lined up. Täällä on niin paljon tavaraa, jotta mä en tiedä... Niin joo, ei tässä oo kytkintäkään. Jo on vekotin. Tää on itse asiassa ihan hauska. Mahtavaa, kun näpyttelee tota kytkintä tossa ihan huolella ja sitä ei ole. Jaa, mutta jatkaa matkaa. Okei. Festival supplies coming in. Festival supplies coming in. Oh boy. Okei, tää on siistiä. Okei, tää Forza. Tää on tää vaan siistiä. Siitä viikään pääsi. Oh Jesus. No ne. We make a good rally team.
osin mä en tällaista Fordia ostaisi edes pelikrediiteillä, kyllä se pitäisi toimia polttomoottorilla, saatana, eikä millään Makitan akulla, mutta onhan tää nyt kyllä ihan siisti. Miten? Hei! Se on nyt se fokus, mistä mä just puhuin. Just tää, mistä mä näin kuvan. No niin. Joko mennään. Tää on huomattavasti kivempaa. Easy left. Hei, tää ralli, jos tää on tämmöstä, niin tämähän on itse asiassa ihan siisti. Huomattavasti parempi fiilis heti kuin joku Richard Burns ralli. Square right into it. Wait, I know it's wrong. Don't worry, I can see a shortcut. Oh! Niin, okay, mun piti mennä shortcutista. You're descending into the craters. And keep going and once you make the jump, turn right. Okay. You'll be back on the route. Oh boy! Kyllä sitä pääsee. More pace doors coming up. Sitten tonne. Siis tää on itse asiassa todella hyvän tuntunen ajaa. En valita kyllä yhtään. Tämmönen Dakar-meininki. Kunnon umpi hiekassa. No niin, kulje. Kato, Audi jäi. Fokuksella tullaan niin pirun lujaa, että tommonen P-sarjalainenkin, niin se jää taakse niinku ihan niin, että heittämällä vaan. Sitten kunnon hyppy. Oho, nyt meni vähän pieni vaihde päälle, kun meni oikein. Ui saatana, te jää tuohon tolppaan. Easy right, followed by bumps, with your left. Siis tää ralli on, tää tuntuu oikeesti ihan pirun hyvälle ajaa. Ei oo kyllä siis mitään moitetta. Ei se sillä tuntunut miltään sillä Fordilla, mutta tällä, tai siis sillä sähkö Makita Fordilla, mutta tällä tuntuu kyllä hyvälle. Oho. Followed by water. Ala noin. Square right. Toiseenko kertaa tää P-sarjalainen pitää ohittaa? Näkö jänsä. Medium right, then medium left. Okei. Okay. Medium right. Toi sais kyllä olla toi käsijarru toiminnassa, mutta se ei nyt oo. Mä olen siinä mielessä harmi. Okei, okay, tää on vissiin viimeinen hyppy. Wow. Nää hypyt on kyllä mielettömiä tässä aina. Ne on jotenkin tosi siistejä. PDM, tervetuloa Sierra Nevadaan. Ei oo mitä sanoa oikein. Nuevaan. Whatever. Luki mitä luki. Kierrokset vaan käy. Ja ahtopaineekin välillä nousee latausruudussa. Koominen setti. Tää oli kyllä, siis tää oli super hieno alue. Sitten me joudun valitteen näistä jonkun. Mä haluan valita ehdottomasti ton fokuksen, mutta mä tuskin saa sitä valita, vaan mun pitää valita joku muu näistä. Ei, sainko mä vittu tän? We'll start things off nice and easy. We know the best, most technical racing is always on asphalt, right? It doesn't have to be a competition, Ali. It doesn't? What else could it be? Siellä on joku määränpää, joku kilpailu ilmeisesti. Missä se tuli? Tossa. Bueno, Devil's Pass. Okei. Take my car. I've done some work under the hood for you. Kuulostaa hyvältä. 7,4 kilometriä.
faster the splits, valitse rallitila. I'll be giving you pace notes from the sky. Okay. So listen closely. Ajolinja pois päältä. Joo, haastavampi suositella. En mä nyt mitään ajolinjaa tarvitta. Joko mennään? Welcome to Devil's Path. Ai saakeli, sillä on kyllä hieno Porschekin. Ja mikä tuossa takana on? Onko tuossa Manta? Aloita kilpailutapahtuma. Kyllä. 5, 4, 3, 2, 1, go! Medium right. Okei, sitten lähtee. Press. Medium left. Hitosta silmään. Oi, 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 oi. Easy left. Easy right. Okei. Okay. Hairpin right. Nyt meinaa mennä väkisin. Nyt olisi se käsijarru olla aika kova tossa mutkassa. Se olisi kuitenkin vetänyt siitä vaan sitten ylittästä käsijarrusta sillä lailla, että... Mutta tämä niinku toimii pirun hyvin niinku nyt. Tai musta tuntuu, että tämä toimii ihan järkyttävän hyvin tämä kuvakulma. Mä en ole koskaan tykännyt Forzaa pelata sisäkuvakulmasta, mutta nyt joten mä en tiedä miksi nyt. Ja sun kuusi vaihdetta. Mä en ole ikinä saanut edes huudatettua tätä niin pitkälle, että tulisi mieleenkään vaihtaa kutonne. Okei. Okay. Saa vetää täysillä. Hairpin. Tää vetää se moottorilla jarrulla luisuun. Tää vetää lipiä, eli vaihde päälle, että se lähtee moottoriluisuun. Ai saakeli. Medium left. Jorma karhu siellä. Aha, mun tarvitaan oikeasti ajamaan. Hard right. Hard right. Okei. Flat out. Mä kyllä innostuin nyt tästä Badlands DLC:stä. Siis hard left. Siis tämähän voisi ihan oikeasti pelata niinku kokonaansakin läpi. Tää ralli juttu tuntuu nyt kyllä todella miellyttävältä. Hard left. Okei. Medium left. Into hard left. Sinne. Tonne. Medium right. Hairpin left. Medium right. Pesukoneen kanssa on vedetty aika lailla tasoissa. Easy right, followed by easy left. Nyt pitää vaan vetää pesukoneesta ohitta. Ei vaadi kuin muutaman tiukan mutkan ja susiin. Pesukone jää niinku tikkupaskaa. Ei ihan right. Ehkä tommosia mutkia. Vähän ehkä paremman mutkan. Medium right. Okei. Okay. Medium left. Mä tykkään tästä, että tässä ei ole niin kova nopeus. Tää on tosi miellyttävä sen takia, että kun nopeus ei ole mikään niinku... Vittu kun menee lähelle. Nopeus ei ole mikään niinku mieletön. Niin tää on tosi mukava hallita tämä auto. Tosi mukava ajaa. Silti kuitenkin on vauhdin tuntua, mutta... Ei oo sillä lailla niinku... Oh shit. Oh shit, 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 shit. Ei oo siltikään liikaa sitä vauhdin tuntua. Tai vauhdin tuntua on just niin kuin sitä kuuluu olla. Jota, jos RBR:stä olisi tämmönen vauhdin tuntu kuin tässä, se olisi huomattavasti miellyttävämpi peli. Voitinko mä ketään? 4. Fuck this shit! Ei se mitään.
Ei se mitään. Se meni näin. Okei. Vedetään vielä joku toinen kilpailu tähän. Mikä siellä on? Siellä on joku. En mä tiedä. Mikä se on? See what I'm talking about? Faster is better. It's not complicated. Mitä nopeampi, sen parempi. I can't see the logic, but I'm not taking sides. Right. I hear you've been out with Ali and done some road racing. There's loads of that back in Mexico. But we're in Sierra Nueva. Tää oli jotenkin syystä. Saatana. A head for the race event I've marked out for you. It's a nice rough run cutting through hills. Do you have any idea how long I've been running this? I'm gonna take a wild guess and say quite some time. I'll be there soon and see what you got planned. Okei, mikäs kilpailu täällä on? Osallistu tapahtumaan. Let's do this. Ehdottomasti. Take my car. Casa de Fuerte. Horizon Rally. Keskeneräinen. Ai, tää on joku championship ilmeisesti, missä pitää ajaa muutama eri pätkä. Tai semmonen niinku, joo, okei. Hei. Mikä tää on? Mikä tää on? This is a sprint. Tight corners with plenty of gravel. Tiukkoja mutkia, paljon soraa, hyppyjä, pomppuja, off-camper asioita. Hupia koko perheelle. No niin, hän kuulostaa mahtavalle. Okei, sitten mennään. Hooliganilla. Ai vitsi, tää on siisti. Siis tää autohan on ihan loistava. Okei. Tässä on vielä niinku, tää kulkee vielä hiljempaa kuin se fokus. Tää on jotenkin niinku, tää on tosi makea. Okei, let's go. Jump. Voiko tuota nyt ihan jumpiksi sanoa? Easy left. Let's go. Easy right. Kuinka pitkä tää oli? Mä havaan yhtään kattoo. You're making excellent time here. Don't let up. Oh. Right. Then hairpin right. And hard left. Hard left. Kova vasemman puolen pultussa. Eiku. Hard right. Hard right. Okei. Okay. Okei, sitten selvittiin. Crest into hairpin right. Täysillä. Right. Into crest. No niin, mene, kulje. Tää vissiin kepittää kolmoselle, että jaksaa mennä näitä pienen pieniä mäkiä ylös tämä. Mut pitää muistaa, että tää on kuplavolkka. Meksikon kansallisauto. Taitaa saada vieläkin Meksikosta uusia kuplavolkkareita. En tiedä, olisiko niiden valmistus sielläkin lopetettu. Okei. Okay. Let's go. Crest. Medium left. Crest. Mä listan, tää on siistiä. Easy right. Medium right. Okei. Tuosta oikealle. Pikku täpäytys jarrua, että pääsee. Crest. Okay, then easy left. Ja kolmoselle. Easy right. Then surface change to sand. Näin. Jump. Then hard left. Ja sitten tuolle. Crest. Into jump maybe. No ne. With your right. Water. Water. Hard right.
Mua vähän huvittaa ne kupia koko perheelle, ne pomput ja mitä kaikkia muuta täällä luvattiin. Ei täällä kyllä kauheasti ole pomppuja ollut. Tai on täällä pomppuja ollut, mutta tää auto on vähän semmonen, että ei oikein kauheasti ole pomppinut. Oh, Jesus! Ei nyt mitään tommosia vaihteita. Wuuu! Kyllä. Ha! Easy. Easy. 8 sekuntia nopeampaa kuin Unhappy Note. Okei. Teidän pitää jatkat harjoitella vähän tätä peliä. Ei saakeli. Mutta nyt meikäläinen kiittää ja koittaa tässä kohtaa. Me jatketaan ehdottomasti tätä, siis tää on ihan mieletöntä. Mä dikkasin nyt vitun lujaa. Nyt niinku Forza potkas takaisin niinku se sellainen, niinku, ei saakeli, tää on siistiä. Mutta kiitoksia kaikille ja oikein hyvää päivän jatkoa. Moi.